Juha, luku 1. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukija Heikki Soini. Juha, kirjoittanut Juhani Aho, luku 1. Mies, pitkäselkä, rohdinpaita, virsujalka, hakkaa kaskea korkean vaaran rinteellä. Kun koivu kaatuu, alkaa toisen lehvistöä tutista ja lastut lennellä. Hän kaataa niitä säärensä paksuisia kuin pajukkoa raivaten selkäänsä oikaisematta. Vaara, jonka rinnettä hän raataa, on rannattoman erämaan keskessä, jossa siellä täällä kohoo toisia samanlaisia vaaroja kuin mättäitä tulvehtivalla luhdalla. Kaikki muut vaarat ovat huippuunsa asti metsän peitossa. Tätä vain on kaskettu, alhaalta ylöspäin nousten, päivän puoleiselta rinteeltä pyritty laelle, vaan ei päästy vielä puoliväliinkään. Pälvi siinä kuitenkin jo on erämaan autiossa, pykälä aarniossa, vihertävä ruishalme, alempana ahoja ja vielä alempana notkon takana asutus juuripuolessa pitkän niemen, jota kaitaiset vedet kiertävät pieninä järvinä, soikeina salmina ja koskina. Se näkyy siihen, missä mies hakkaa. Hän levähtää, katsahtaa alas, näkee halmeensa, talonsa, niemen ja kosken. Hän heilauttaa kirveestään niin kuin iskeäkseen sen kantoon, aikoen huota, mutta upottaa sen taasen uuteen puuhun ja alkaa huojua, pitkäselkä, rohdinpaita, virsujalka. Kirves nousee ja laskee, irtautuu ja uppoo, kun puu parahtaa, toinen jo tutisee, ja niin kuin on työn tahti, niin on tekijän ajatusten kulku. Yhdet tulee, toiset menee, jatkuen siitä, mihin olivat päättyneet, päättyen siihen, mistä olivat alkaneet, aina sama vaikeus niistä päästä ja tulla niiden kanssa toimeen. Pitipähän taas epäsovussa erottaman, pitipähän taas sanottaman ne katkerat sanat, että se saattoi sen sanoa, vaikka olikin totta, mutta että se saattoi sanoa, vanha kanttura, vääräsääri, väkäleuka, sillä minkä minä mahdan sille, mikä on minussa luonnon vika. Näithän sen ottaessasi, tiesithän sen minulle tullessasi, että vasemmukseni ontuu, vaan että saatoit sen minulle sanoa. Hän jätti sittenkin hakkauksensa, laski kirveensä maahan ja istuutui. Olenhan minä jo vanha, enkähän minä näköäni milloinkaan ole kehunut, mutta tarvitsiko nyt siitä hänen silmänsä välähtää niin kuin äkäisen salavihaisen koiran? Ja jos nyt häntä hartioista vähän hyväilinkin, niin olisiko tarvinnut tiuskata? Mene siitä kompuroimasta, ja sitä vaille, ettei kapustalla lyönyt. Enhän minä kuin lepyttääkseni, ettei enää juroteta, että sovitaan pois. Onhan saanut minulta olla, milloinka minä olen hänelle väkivaltaa tehnyt. Kun joskus ennen sattui kiivaan sanansa sanomaan, niin kohta katui ja tuli sovinnoille. Vaikka nyt vain olisi tullut ruokaa tuomaan, olisi se jo sillä ollut hyvä. Kun tulonsa kuulin, niin minä sille jo kauas näyttämään, että minä sitä enää muista. Jos tuli tänä päivänä niin kuin ennen muinoin tuli laulaen, niin että metsä edellään raikui, niin minä hänelle tästä mylvähdin niin kuin härkä, mörähdin kuin kontio merkiksi, etten minä sitä enää muista, elköönkä hänkään. Hän tahtoi uskoa, että Marja vielä tulee. Lehto sihahti lämpimässä tuulessa, lepo viihdytti veriä. Jospa tuo nyt sanoikin. Lie sanonut sen vain kiivaudessaan, muusta jostakin myrtyneenä, ei minusta. Tuohon 2 koivun haarukkaan nostan hänet istumaan niin kuin pikkutyttönä ennen. Se siinä käen kukuntapuussa. Minä häntä tästä kannon päästä käköseksi haastan, metsän neidoksi, salojen sinitytöksi sanellen, sitä mielellään kuuntelee, vaikka ei ole kuuntelevinaan, mutta kuitenkin karjanpolkuja kulkiessaan sitä itsekin itsestään laulaa. Auta Juha, sitten huutaa, en pääse alas, jos et auta. Ja hento kaulaan kavahtaa ja kasken läpi itsensä kannattaa ja vasta sileälle aholle asetuttaa. Ja näki Juha siinä kasken sisässä istuessaan, kädet työmekon helmassa polvien välissä raukeasti katsellessaan kaatamansa kasken yli. Näki Marjan, paljain päin, huivi niskaan valahtaneena, liikkumassa heidän ensimmäisessä yhteisessä kaskessaan pienellä kassaralla, Juhan takomalla, pienellä ja näppärällä,
Sample complete. Ready to continue?